mutta myös ympäristön ja yritysten kannalta tehokas lupahallinto, jossa saadaan hyviä tuloksia molemmista suunnista. Ja nämä muutokset, mitä nyt ollaan tekemässä menettelyissä, niin on todellakin tarkoitettu siihen, että sekä ympäristö että talous hyötyisivät. Ja meillä on tällainen ennakkoneuvottelumalli valmisteltu, jota on kokeiltu jo joillain seuduilla yhteistyössä ympäristöministeriön ja työ- ja elinkeinoministeriön kanssa niin, että toiminnanharjoittajat keskeisissä hankkeissa voi etukäteen tulla luvittajan ja valvojan kanssa keskustelemaan, että mitä heiltä edellytetään ja miten ne voi ennakoivasti ottaa huomioon niin, että kaikki prosessit menee nopeasti. Myös lukuisia muita toimia on tehty lupahallinnon käsittelyjen nopeuttamiseksi. Ja pyydän niitä edustajia, jotka tästä aiheesta haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan. Kuitenkin viedä kehitystä jopa kokonaan väärään suuntaan. Esimerkiksi energia-alan toimijat ovat esittäneet huolensa uuden, nyt eduskunnan käsittelyssä olevan ympäristönsuojelulain tulkinnasta ja sen vaikutuksista lupamenettelyihin. Miten, ministeri Niinistö, aiotte vedenpitävästi varmistaa, että uusi ympäristönsuojelulaki ei pitkitä tai hankaloita ympäristölupien myöntämistä ja näin heikennä Suomen energiaomavaraisuutta ja työllisyyttä? Ministeri Niinistö. Arvoisa puhemies, kyseinen ympäristönsuojelulaki ja myös ympäristönsuojelulain uudistuksen seuraava vaihe niin itse asiassa pyrkivät juuri nopeuttamaan lupien käsittelyä ja tehostamaan valvontaa, valvonnan priorisoinnilla parantaa sen laatua. Ja esimerkiksi sähköisen menettelyn avulla niin lupakäsittelyssä voidaan nopeuttaa käsittelyä ja saada toiminnanharjoittajille eri lupaprosessin etenemisestä tietoa ja varmistaa, että sieltä sellaisia katveaikoja voidaan lyhentää ja lakiesitys siten nopeuttaa lupahallinnon toimintaa. Myös nämä ennakoivat keskustelevat menettelyt, mitä nyt ollaan jalkauttamassa, ja ollaan myös toteuttamassa tämmöisiä alueellisia yhteistyöfoorumeita toiminnanharjoittajien kanssa, joissa seudullisesti keskustellaan luvittavien ja valvovien ympäristöviranomaisten ja toiminnanharjoittajien kanssa vähän isommista kokonaisuuksista, niin kaikki vie siihen suuntaan, että nämä prosessit olisivat nopeampia. Myös henkilöstöresursseista on pidettävä huolta, ja meillä on kevään kehysriiheen myös näiden sujuvoittamistoimien lisäksi niin